No niin, tervetuloa Jokereihin, Markus. Kiitos, kiitos. Mitkäs fiilikset on nyt, kun sun siirto on varmistunut? No ihan hyvät. Kyllähän tätä tässä nyt pari vuotta on jo puhuttu tuolla Kendohalleella, niin katsotaan nyt. Nyt tää on sitten varmennettu vihdoin viime. Kyllä. Sä oot ollut nyt loukkaantuneena. Kerrotko vähän tilanteesta ja milloin pääsisit ehkä taas mukaan treeneihin? Joo, tosiaan nilkasta meni nivelsteet poikki viime syksyn ja nyt varmaan tässä helmikuun aikana jengin messiin sitten. Joo. Sähän oot tullut tutuksi kliinisenä viimeistelijänä ja en tiedä muistatko, mutta oot pelannut 4 maali per peli tahtiin. Eli sulla on 1 peli pelattuna 4 vuonna 2017 ja siellä teit 1 maalin. Joo, näin mä tuossa äsken kuulin. Korso Abramovic kertoi. Kyllä. Ja 3 sulla on pelejä ja maaleja sit vähän enemmän. Oot pelannut 146 3 ottelua, jossa maaleja on 66 kappaletta. Joo, vahinkoja. Onko sulla jotain henkilökohtaisia tavoitteita ensi kaudelle maalien suhteen? Ei oo kyllä. Kyllä tärkein, että me ei tiputa vitoseen ja vessasta ei tule puheenjohtaja, joka tiputtanut meitä. Ja sähän tuut ensi kaudella pelaamaan numerolla 25. Voisiko tää ennustaa jotain näistä maalimääristä? No 2 maalia, 5 syöttöä. Niin kuin on todettu, niin maalejahan on syntynyt ja viime kaudella sulla kuitenkin rooli vaihtui Konnussa sinne keskikentän pohjalle, mutta siellä olit myös pelistä toiseen niin kuin kentän parhaimpia pelaajia. No joo, niin kai sit jos joku on noita pelejä käynyt kattoo. Joo, mutta sä taidat siis joka tapauksessa olla todella monipuolinen pelaaja. Mikä on sun omasta mielestä sun paras ominaisuutesi ja missä roolissa sä koet, että olisit parhaimmillaan? No kyllä mä oon hyökkäävä pelaaja, että puolustaminen ei oikein kiinnostele, mutta ei tätä kerrota kellekään coachille. Joo. No miten ensi kautta ajatellen, niin onko sulla jotain odotuksia siihen liittyen? No ei oikein, että kyllä kiva olisi tehdä maaleja. Nyt oli pitkästä aikaa, että ei tehnyt maali koko kaudella, niin kyllä nyt lähdetään siitä, että niitä tulee ainakin se 1. Kyllä mä luulen, että ehkä useampi. No mitäs terveisiä sä lähettäisit meidän kannattajille? No ei, tulkaa matseihin, että kyllä se viime kesän Bragun matsi oli aika nätti, niin niitä voisi olla muutama useampi ja kyllä sit Hanko avaa pitää olla iso. Joo, Markus, kiitos paljon haastattelusta ja tervetuloa vielä. Kiitos.